Sosiaaliturva-uudistus ja Helsingin yliopiston tiedekulma järjestävät keskustelutilaisuuden aiheesta Sosiaaliturvan vahvuudet ja varjopuolet. Tilaisuus lähetetään suorana verkkolähetyksenä 21. syyskuuta, mutta me kysyimme jo ennakkoon tilaisuuden puhujilta heidän näkemyksiään aiheesta. Osmo Soininvaara, mitkä ovat sinun mielestäsi suomalaisen sosiaaliturvan keskeisimmät varjopuolet? No, se on aivan liian monimutkainen, koska sitä on räätälöity ja paikkailtu niin kuin vuosien mittaan aina pienillä paikkauksilla, jolloin lopputulos on niin sekava, ettei sitä enää edes asiantuntijat selviä. Sitten on tehty toisenlaiseen yhteiskuntaan, jossa työsuhteet oli pitkiä ja turvallisia ja työttömyys oli poikkeus. Ja niiden ihmisten määrä, jotka elää siinä niin kuin työllisyyden ja työttömyyden välimaastossa, jonkinlaisessa prekariaattisessa työsuhteessa, niiden määrä on kasvanut aivan valtavasti. Ja tähän välimuotoon nämä säännöt ei sovellu ollenkaan, siis koska ne on tehty sille on-off-mallille. Mitä tarkoittaisi sosiaaliturvan saajien näkökulmasta, jos nämä varjopuolet pystytään poistamaan? No, jos niitä alettaisiin korjata, niin ensimmäiseksi jonoon tietysti tulisi niitä ihmisiä, joiden sen hetkisen tilanteen se merkitsee menetystä. Mutta itse asiassa, jos samanaikaisesti näiden ihmisten niin kuin näköalat muuttuvat sillä tavalla valoisammiksi, että ne kannustinloukut, jotka ovat ikään kuin estäneet heitä etenemästä elämässään, poistuvat, niin ennen pitkään heidän tilanteensa paranee. Ja pitkällä aikavälillä kaikkien tilanne paranee, koska kun tämä sosiaaliturva tulee, sen haaskaavat ominaisuudet poistuvat, siitä tulee halvempaa. Samalla kun työllisyys nousee korkeammaksi, niin meillä on varaa ikään kuin runsaampaan sosiaaliturvaan. Että kyllä se, vaikka muutos voi jossakin olosuhteessa olla hankala, niin loppujen lopuksi se kannattaa kuitenkin. Varjopuolten vastineeksi sosiaaliturvassa on myös paljon vahvuuksia. Osmo, mitä ovat keskeisimmät vahvuudet sinun mielestäsi? No, kyllä se kaikkein keskeisin vahvuus on taloudellinen turvallisuus, joka saa aikaan ensinnäkin sen, että ihmiset uskaltavat ottaa riskejä, joka tarkoittaa esimerkiksi, että yritteliäisyys paranee, koska epäonnistuneessaan ei joudu suoraan kadulle. Että kyllä tämä on tietysti, kaikista puutteistaan huolimatta, niin tämä meidän hyvinvointivaltio on tehnyt tästä kansakunnasta paljon vahvemman. Kiitos paljon haastattelusta, Osmo Soininvaara. Kiitos.